Joo, puhutaan pienjäntöverkkojen ratkaisuista, uusista vanhoista ratkaisuista, mutta pienjäntöverkossa kuitenkin, niin kuin tässä aamupäivällä ollaan jo monta kertaa kuultu, niin energiajärjestelmähän on muuttumassa kohti rakennetta, jossa hajautetuilla energiaresursseilla, myös pienillä sellaisilla, on entistä suurempi merkitys. Sähkö liikkuu kahteen suuntaan, eikä vain isolta tuotantolaitoksilta asiakkaalle, vaan kahteen suuntaan verkossa. Ja tarkoitus olisi myös, että data liikkuu ja eurotkin siellä menee useampaan suuntaan kuin nykyään, eikä vaan sieltä tavallaan kuluttajalta myyjille päin. Ja jotta me nyt voidaan hyödyntää mahdollisimman tehokkaasti näitä hajautettuja energiajärjestelmiä, niin täällähän nyt iso rooli nousee nimenomaan ne paikalliset sähköverkkoratkaisut. Ja kaikkein paikallisin sähköverkkoratkaisuhan on aina se pienjänteverkko. Eli pienjänteverkkojen kehittäminen on vähintäänkin tämän joustavan sähköenergiajärjestelmän näkökulmasta yhtä tärkeää kuin suurjäntejärjestelmien siirtoverkkojen kehittäminen ja keskijänteisen sähköjakeluverkon kehittäminen. Koska tämä on pitkälti se järjestelmän osa, mihin ne aktiiviset resurssit suoraan sitten kytkeytyvät. Eli siellä on sitten ne asiakkaiden kuormat, joita käytetään kysynnän joustoon. Siellä on ne mikrotuotantolaitokset, saksalaistyyppiset aurinkopaneelit, mistä aamupäivällä kuultiin, että niitä Suomessa sopii nyt laittaa verkkoon. Sinne kytketään energiavarastoja, oli ne sitten sähköautoja, niiden akustoja, joita voidaan käyttää energiavarastoina, tai oli ne sitten stationäärisiä paikalle asennettuja energiavarastoja, missä aamullakin kuultiin jo kysymys, että joku olisi halunnut kotinsa sellaisen laittaa. Nehän kytkeytyy siihen pienjänteverkkoon. Siinä mielessä pienjänteverkkojen kehittäminen on erittäin tärkeää. Ja tätä ollaan Skemmissä tehty sitten useassa eri näkökulmasta. Eli niin tietysti pienjänteverkoissa aina tärkeää on sähköturvallisuus, koska ollaan lähellä kuluttajaa. Siellä ollaan kehitetty Skemmissä uusia älykkäitä suojausmenetelmiä, jolla nyt mahdollistetaan esimerkiksi pientuotannon entistä laajamittaisempi integrointijärjestelmää nimenomaan pienjänteverkkotasolla, nopeammat suojaukset, turvallisempi käyttö. On kehitetty itse verkkotekniikkaa, josta nyt yhtenä esimerkkinä on esimerkiksi tämä LVDC-jakelujärjestelmä, joka on aivan täysin uudenlainen ajattelumaailma ja muuttaa, ei enää ole vain olemassa olevan AC-verkon evoluutiota, vaan muutetaan se koko järjestelmä, eli onkin täysin uudenlainen pienjänteverkkoinfrastruktuuri. Siihen sitten liittyy luontaisesti tämä tiedonsiirto, ICT-järjestelmät, paikallinen tiedonsiirto sen pienjänteverkon hallintaan, tiedonsiirto siitä on ylöspäin, jotta pienjänteverkon hallinta on osa isomman verkon hallintaa, mutta myöskin paikallinen päätöksenteko, jotta siellä paikallisesti sitten osataan tehdä parhaita päätöksiä sen paikallisen verkon näkökulmasta. Esimerkiksi juuri kotiautomaatiojärjestelmät tärkeässä roolissa siellä. Ja lopputulemana voidaan puhua esimerkiksi, että saadaan tällaisia mikroverkkosoluja. Pienjänteverkot muuttuu mikroverkkosoluiksi, jotka jossain tapauksessa voi jopa olla mahdollisia käyttää itsenäisesti saarekkeena. Tämä on se suunta ja tähän on panostettu SKEM-ohjelmassa useiden toimijoiden puolesta, ei pelkästään meillä Lappeenrannassa, vaan myös muissa yliopistoissa ja isossa osassa yrityksiä. Tärkeässä roolissa on tietysti myös ymmärtää se, että mikä on tämän pienjänteverkon ja näiden pienjännitteisten mikroverkkosolujen rooli koko energiajärjestelmässä. Sitä varten täytyy kehittää työkaluja, mallinnusmenetelmiä, tehdä analyysiä siitä, että mikä on toisaalta se vaikutus systeemiin markkinamielessä, euroissa laskettuna, ja toisaalta mikä on se vaikutus teknisesti, mitä me voidaan tarjota ylemmän tason järjestelmille, keskijäntteiselle jakeluverkoille, siirtoverkoille. Se on tärkeässä asemassa. Siinä mielessä tällainen systeeminäkemys, mikä tuossakin vihreällä on, se on erittäin tärkeä. Ja osana sitä systeeminäkemystä on se, että me osataan suunnitella näitä järjestelmiä oikein. Miten suunnitellaan pienjänteverkkoja, jotka ovat entistä vahvemmin osa koko sähkövoimajärjestelmää, ei vain sähköjakelujärjestelmän se viimeinen osa, missä nyt sitten jaetaan se loppusähkö sieltä sitten sinne kuluttajille, vaan että ne on aktiivinen osa sitä
koko sähköenergiajärjestelmää. Ja lopputuloksena sitten on syntynyt esimerkiksi tämä LVDC-järjestelmä, ja siellä sitten tätä on viety niin pitkälle, että ollaan lähdetty ajattelemaan, että kuinka näitä järjestelmärakenteita pitäisi sitten standardoida. ICT-puolellahan tätä on viety jo pitkälle, ja aamupäivällä opittiin, että siellä on jo standardiratkaisuja, joita on osittain Skemissäkin kehitetty. Mutta pienjänteverkossa esimerkiksi DC-järjestelmiin vielä se vaihe on tulossa, ja nyt se on se, mitä Skemissä tuotetuilla tuloksilla pystytään viemään eteenpäin. Ja tämä on myös sellainen impakti, mikä nyt Suomella voi olla kansainvälisellä tasolla pienjänteverkkojen kehityksessä. Eli Suomessa on meillä SKEM-ohjelman pohjalta nyt sellaista osaamista, tietotaitoa pienjänteverkkojen älykkäisiin ratkaisuihin, missä oikeasti on pohjaa vientituotteille ja niiden tuotteiden vientimahdollisuuksien parantamiselle myös standardoinnin kautta. No, tuosta tätä LVDC-järjestelmää katsotaan, tuolla keskellä on tuo sama kuva kuin aikaisemminkin, eli pyritään vastaamaan noihin samoihin systeemivaatimuksiin, mitä tuossa selitin, ja vähempää siinä sitten oikeastaan vähättelemättä asiaa. Tavoitteena on ollut LVDC-järjestelmän kehittämisessä tehdä järjestelmä, joka pystyy nyt pienjänteverkkotasolla vastaamaan niihin tarpeisiin, niihin teknisiin vaatimuksiin, joita esimerkiksi kysynnän jouston toteuttaminen, akkuenergiavarastoihin verkkoon kytkeminen, pientuotannon laajamittainen verkkoon kytkeminen mikrotuotannon pienjänteverkoissa, niihin haasteisiin, mitä ne asettaa verkoille, nyt pyritään tämän DC-tekniikan muoto vastaamaan. Tutkimusta on sitten tehty eri asioihin eri VP:issä, on kokonaisnäkemystä, on yksityiskohtaisempaa näkemystä ICT-järjestelmiin, on näkemystä pientuotantoon, energiavarastoihin. Ja tärkeänä osana on nyt käytännön kokemukset. Eli nämä pilottijärjestelmät, joita on nyt tehty Suur-Savon sähkön, Lappeenrannan teknillisen yliopiston, ABB:n ja Elenian toimesta, lähdetty kokeilemaan oikeassa verkossa näitä teoreettisesti kehitettyjä ratkaisuja, eli ollaan menty se pykälä yliteille, ei olla jääty vain teoreettiselle tasolle simulaatioihin pyörimään, vaan haettu niille kaikille ajatuksille, visioille, analyyseille, verifikaatiota todellisuuden kautta. Ja näiden pilottien käytännön kokemukset ovat olleet itse asiassa kaikkein tärkeintä antia ja ehdoton highlight koko tutkimuksen tuloksessa. Sieltä on tullut niin paljon meille tutkijoille inputtia, mutta myöskin tietoa teollisuuden suuntaan, että kuinka nämä järjestelmät tulisi suunnitella, miten ne toimii, mitä haasteita siellä on, mitä ratkaisuja, miten ne ratkaisut näihin mahdollisiin teknisiin haasteisiin pitäisi implementoida niin edespäin. No, tässä on yksi esillä tämä Suur-Savon sähkö ja Lappeenrannan teknillisen yliopiston pilottikohde, mistä tuolla posteriesityksessä Nuutisen Pasi kertoo enemmän. Mutta kyseessä on tällainen 4 asiakkaan mikroverkko, mikä muodostuu 1,7 kilometrin maakaapeloidusta pienjänte DC-verkosta jännitteellä plus-minus 750 volttia, paikallisesta tiedonsiirtoverkosta ja sitten paikallisesta päätöksentekolaitteistosta, eli siellä on periaatteessa paikallinen hallintajärjestelmä, vähän niin kuin HEMSistä, Energy Management, Home Energy Management Systemistä puhutaan, niin nyt meillä on tällainen Microgrid Energy Management System siellä, mikä hallitsee tätä koko järjestelmää. Ja mikä tekee tästä microgridin, on tuossa kuvassakin näkyvä akku, eli siellä on energiavarasto, joka mahdollistaa myös sen, että me voidaan ajaa tätä saarekkeena, me voidaan säätää sitä tehoa, mikä me otetaan tuolta keskijänteverkosta ja sitä kautta sitten ylempää voimajärjestelmästä. Ja tuottaa myös tätä kautta säätövoimaa koko järjestelmään. Ja kun tähän otetaan huomioon vielä se, että asiakaspäässä meillä on suuntaajalaitteet, joilla optimoidaan asiakkaan sähkönlaatu aina vakiotasolle, me voidaan niillä samoilla laitteilla toteuttaa myös nämä kysynnän jouston tarvitsemat kuormanohjausfunktio tuolla asiakkaan päässä. Eli infrastruktuuri sinällään itsessään mahdollistaa pienjänteverkkopäässä juurikin nämä toiminnallisuudet, mistä aamupäivällä puhuttiin. Yläpuolella on sitten ICT-järjestelmä yhteydessä ylätasojärjestelmään ja tulee etähallittavuus sitä kautta. Toinen pilottikohde, mikä toteuttaa likimain samoja ominaisuuksia, on nyt
esillä oleva Elenian ja ABB:n pilottikohde, mistä on toinen posteri siellä. Reijo Komsi ja Tomi Hakala kertoo enemmän sitten tästä asiasta. Joka tapauksessa näiden pilottikohteiden kautta on saatu arvokasta tietoa ja on ainakin, jos allekirjoittajalta kysyy, pystytty testaamaan uudenlaista pienjänteen jakelujärjestelmäkonseptia, jossa ehdottomasti on kyllä vientituotepotentiaalia suomalaiselle teollisuudelle. Kiitoksia. Pasi Nuutinen, onneksi olkoon siitä palkinnosta, mutta mikä toi mötikkä nyt on, kun mennään tähän pienjänniteverkon ja tasavirran ihmeelliseen maailmaan? No tässä on nyt, kun tämä meidän käytössä oleva järjestelmä tuolla Suomenniemellä käyttää tämmöistä vähän vanha-aikaisempaa tekniikkaa, missä on kolmivaiheinen inverteri ja sen perässä on sitten erotusmuuntaja, mikä on 50 Hz taajuudella toimiva ja painaa hirveän paljon, niin siitä nyt päästään eroon esimerkiksi tällaisella ratkaisulla, että meillä on nyt ennen inverteriä tällainen tasasähkömuunni, mikä tekee plus 750 jännitteestä 750. Siinä on galvaaninen erotus, ei paina ihan 90 kiloa. Ja sen perässä on sitten tällaisia moduuleita 3 kappaletta, jotka tekee sitten asiakkaan kolmivaiheen sähkön. No onko tässä nyt sitten se ratkaisu, joka mahdollistaa sen, että tasasähköverkkoa voidaan ottaa laajemminkin käyttöön, ja mitkä on nämä tulevat kehitystarpeet? No, tämä on hyvinkin tärkeä osa tätä LVDC-tutkimusta nimenomaan. Eli konvertteri ja hyötysuhde on yksi niitä tärkeimpiä tutkimusaiheita ja suurimpia haasteita tässä. Eli jos mietitään tämmöistä perinteistä konverterisyöttöä, niin se yleensä toimii hyvin lähellä nimellistehoaan. Ja meidän tapauksessa taas, kun puhutaan asiakkaasta, niin asiakas saattaa käyttää sähköä vähän tai paljon, yleensä vähän. Ja silti se konverteri täytyy pystyä syöttämään sitä sähköä myös paljon, jolloin se hyötysuhde täytyy olla hyvä läpi sen tehoalueen. Mutta tietysti se, että milloin tällainen järjestelmä yleistyy, niin se vaatii hyvin paljon sitä, että verkkoyhtiöt lähtee mukaan tällaiseen ja päästään rakentamaan valmistajien kanssa oikeita laitteita prototyyppien lisäksi, ja se lopullinen käyttöönotto sitten riippuu verkkoyhtiöiden innokkuudesta. Niin, onko tässä nyt nähtävissä kuitenkin sellainen tulevaisuuden kuva, että jos kerran kustannussäästö on merkittävä ja myöskin turvallisuuspuoli on tässä parantuu, että kaikki pienjännitteinen sähkö jatkossa tehdään tällä tasasähköverkolla? No, en usko, että kaikki tullaan koskaan tekemään, koska tämmöinen tasasähköjakelu, mitä me tällä hetkellä ollaan pilotoitu, niin se on haja-asutusalueen sähkön siirtoa. Eli näissä tapauksissa osa keskijännite-haarajohtoja ja pienjänniteverkkoa voitaisiin korvata tuollaisella DC-jakelulla. Ja siinä tapauksessa, jos lähdetään miettimään ihan numeroita, niin joissain verkoissa jopa 40% verkosta voitaisiin korvata tällaisella järjestelmällä. Ja puhutaan verkoista tai keskijännite-haarajohdoista ja pienjänniteverkoista, joiden pituus on alle 10 kilometrin luokkaa. Sitten kun mennään johonkin toisenlaisiin verkkoihin, esimerkiksi sähköyhtiöihin, jotka toimii taajamassa Suomessa käyttökohteet on harvemmassa, eli tämä DC-jakelu ei sovellu jokaiseen mahdolliseen kohteeseen. Sitten taas jos mennään ulkomaille, Eurooppaan, Aasiaan, siellä sitten taas tällaiset taajamaverkot, mahdolliset kerrostalot ja muutkin suuret kuluttajat, joiden sähkökulutus on kasvanut ja tarvitaan sitten lisää tehosiirtokapasiteettia samoilla järjestelmillä, niin siinä tapauksessa tällainen DC-jakelu voi tulla kysymykseen myös taajama-alueilla. Kiitoksia Pasi oikein paljon. Nyt monesta salista raikuvat aplodit. Tässä nähtiin jo, että tässä on yksi ihan potentiaalinen vientituote tuossa pöydällä, mutta myöskin Elenia ja ABB on tässä tutkineet tasasähköverkkoa. Mikä sai teidät kiinnostumaan tästä?
Joo, eli tasasähkön jakeluhan on potentiaalinen tekniikka, jolla on näiden kustannussäästöjen lisäksi saavutettavissa jakeluverkon luotettavuuden parantumista sekä sitten sillä myös parannetaan asiakkaiden sähkönlaatua. Ja se, minkä takia Elenia tähän lähti, niin ne potentiaaliset käyttökohteet tähän tekniikkaan niin on nimenomaan siellä haja-asutusalueen jakeluverkossa. Eli niitä haja-asutusalueen niitä haarajohtoja voidaan korvata pienjännitteisellä tasasähköjakelulla, ja koska Elenialla hyvin suuri osa verkkoalueesta on haja-asutusaluetta, niin tämä on meille hyvin siinä mielessä kiinnostava kehityshanke. Ja lisäksi muutenkin Elenia haluaa olla kehittämässä tulevaisuuden ratkaisuja, entistä älykkäämpiä ratkaisuja tulevaisuuden jakeluverkkoihin. Ja APPn puolelta voisi sanoa, että me ollaan tätä DC-jakelujärjestelmää kehitetty jo useamman verran ajan, ja meillä on Elenian kanssa 2 tällaista toimivaa kohdetta ollut, ja suuri tämmöinen potentiaali nähdään laivaverkoissa. Eli meillä on yhdessä laivassa tällä hetkellä jo käytössä tämmöinen DC-jakeluverkko. Minkälaiset kokemukset teillä on näistä pilottihankkeista? Kokemukset on ollut hyviä, eli tämä luotettavuus, tämän järjestelmän luotettavuus on ollut varmaan se tärkein palaute, mitä me ollaan tästä saatu. Joo, tosiaan kokemukset on ollut hyviä tähän asti, ja se mitä tällä pilotilla haetaankin, niin on nimenomaan niitä pitkän aikavälin käyttökokemuksia. Eli aikaisemmin tämmöisiä vastaavia tehoelektroniikkalaitteita ei ole jakeluverkossa ollut, niin nimenomaan niillä pitkän aikavälin käyttökokemuksilla tarkennetaan niiden huoltotarvetta ja käyttöikää sekä sitten sitä kautta tarkennetaan myös tämän järjestelmän elinkaarikustannuksia. No, minkäs verran teidän asiakkaista voisi siirtyä sähköverkkoon? No, asiakasmäärää on tästä suoraan vaikea sanoa, mutta meidän keskijänniteverkosta niin noin 20% on laskelmien mukaan toteutettavista tällä pienjännitteisellä tasasähkön jakelulla. Ja kohdemääränä tämä tarkoittaa noin 10 000 haaraa. Eli kohteita on hyvin runsaasti. Kiitoksia oikein paljon, ja saa taas taputtaa. Ja siirrymme Antti Supposen pakeille, jonka teemana on tässä valvonta ja kotiautomaatio. Mistä on kysymys? Juu. Meillä on tämmöinen laboratoriosetupin rakentaminen ollut tässä tarkoituksena, millä pystyttäisiin tuolla jo edellisessä esityksessä käsiteltyjä esimerkiksi kotiautomaatiojärjestelmiä kysynnän jouston tämmöistä kuluttajapään simulointia tekemään. Eli nähdään, että miten ne oikeasti vaikuttaa kuluttajan kulutuskäyttäytymiseen, kun tehdään esimerkiksi kuormaohjauksia tai jonkinlaista tuotannon seuraamista tai muuta vastaavaa. No, minkälaisia palveluita tähän nyt sitten voisi liittää? No, käytännössä tämän laboratorion tarkoitus on toimia tämmöisenä, tai täältä on tarkoitus saada referenssiä verkkosuunnittelijoille, että nähdään, että miten käytännössä esimerkiksi joku markkinaperusteinen kuormaohjaus, jossa kuormituksia ajetaan halvoille tunneille, vaikuttaa siellä kulutuspäässä. Ja voiko sitä esimerkiksi aiheutua verkkoon jonkinlaisia ruuhkatilanteita tai muuta vastaavaa ongelmaa. Tätä on tarkoitus olla työkalu näiden palveluiden kehittäjille, että he pystyvät varmistamaan niiden sopivuuden verkkoon ynnä muuhun. Niin, onko tässä päätarkoituksena kuitenkin nimenomaan huolehtia siitä, että mitään ruuhkia ei pääse syntymään, kun puoli Suomea innostuu tuottamaan tuuli- ja aurinkovoimaa tähän verkkoon? No joo, tämä on se oma kysymyksensä, että tuotannon puolelta aina on tietysti ongelmana se, että on jännitteen nousua, muuta mahdollista matalan kuormituksen aikaan, plus sitten tämä halvoille tunnille kuorman ohjaaminen voi aiheuttaa sitten ylikuormitustilanteita verkossa vastaavasti toisinpäin. Ja näihin kysymyksiin nyt sinällään tämän tutkimuksen osalta ei löydetä vastauksia, mutta pystytään niin kuin näkemään, että jonkun tietynlainen esimerkiksi siirtotariffi
asiakkaan hinnoittelurakenne voi aiheuttaa tietynlaista käyttäytymistä asiakaspäässä, ja miten se sitten vaikuttaa verkon puolella, niin on se kiinnostava asia.